niin, nyt olisi vähän erilainen mopo testissä. Tää on joku... Mikä ihme tää? Mikä on tämä? Siis tää on joku SMC Wildcat, joku mönkkäri tai joku, siis lukko perällä ja tota... Hui vitsi! Tämä on aika pelottava mopo. Siis tää on niinku oikeesti niinku motskari, missä on 4 pyörää. Uskaltaako sitä mennä täältä, kun tää on käytännössä lukkoperä, tai siis tää on lukkoperä, koska tässä on kiinteä takakseli. Hui vitsi vitsi, mikä ääni. Hui jumma. Joo, tää vähän tollain niinku käy sivulta sivulle vähän puoltaa. Ei oo ikinä tullut mieleenkään, että jengillä on oikeesti tällaisia vehkeitä. Niinku oikeesti. Siis tää on niinku joku tieliikennemönkkäri, käsittääkseni autokortilla ajettava. Pidätä pidemmälle, pidätä kakkonen loppua. Tää tuli omistaja sanomaan, että pitää kiertää pidemmälle. Tää tuntuu siltä, että tää räjähtää tää laitos. No, kyllä kai tää tästä.